Minni ja moikka! Ootko huomannut tässä kaularangan, rintarangan ylimenovaiheessa tässä lapaluiden yläosien välissä, niin että siihen olisi alkanut kertyä semmoista rasvapattia tai semmoista kyhmyä. Tällä videolla mä kerron sulle 2 harjoitusta, joita tekemällä, tietenkin vaatii sitä harjoitusta, niin pääset siitä niskakyhmystä eroon. Johtuu tietenkin siitä, että pää on jatkuvasti täällä edessä huonossa ryhdissä ja jopa ylävartalo on pikkusen kallistunut tonne eteen. Saatat tehdä päätetyöskentelyä tai katot paljon kännykkää niin edelleen. Eli nämä luiset rakenteet tässä kohtaa alkaa työntyä tonne eteen. Teen hierontatöitäkin, niin siellä näkyy ihan jopa 60 asteen kulmaa. Verenkierto, aineenvaihdunta täällä hidastuu ja sen takia alkaa sinne sitten kertyä sitä aineenvaihduntahäiriöä, jopa sitä rasvakudosta, eli sen takia se patti sitten tulee tuohon näkyviin. Tarvii siis selkälihasten, rintakehän ja kaularangan ojentavien lihasten työtä, että saadaan päätä työnnettyä tuonne taakse ja ojennettua tätä yläselkää, niin silloin se patti siitä treenaamalla alkaa sitten pienenee. Tässä on siis 2 harjoitusta. Ensimmäinen on se, että me mennään vatsamakuulle, ei tarvitse siis mitään välineitä, voit mennä vaikka olkkariin, meidän olkkarin matolle tekee niitä treenejä. Ja ensimmäinen on semmoinen, että ojennat jalat, kannattaa vähän aktivoida takapuolta ja puristaa jalkoja yhteen, että koko kropan takaosa on tukemassa sitä liikettä, sekä vatsalihaksetkin on tarkoitus pitää kannattelussa joko uloshengityksen avulla tai sitten litistät sitä vatsaa sinne rankaa kohti. Saadaan tätä alaselä-aluetta tuettua, ettei se mene notkolle. Kädet on vartalon vierellä ja sitten asetut vatsamakuulle. Pää alaspäin otsalattiaa kohti, että niska on pitkä. Kurota niskaan pituutta ja sitten lähdet nostaa päätä, rintarankaa, rintakehää ylös, niin että työnnät sitä takaraivoa tuonne yläviistoa kattoa kohti. Pysy täällä ja aloita pään kiertoliike, eli käännät päätä puolelta toiselle. Muuten pidät ylävartalon täällä ylhäällä kannattelussa. Saadaan yläseläalueen lihakset töihin, kaularangan alueen lihakset töihin ja sitten vielä tärkeää kiertoliikettä rangan alueelle. Toista liikettä 10 kertaa tai jopa 20, jos tuntuu, että pystyt lisäämään sitä harjoituksen kestoa. Jos väsyt nopeasti, niin alas, pieni lepo, takaisin ylös ja sitten jatkat sitä harjoituksen tekemistä. Toinen harjoitus. Lisätään kädet. Sama juttu, purista jalat yhteen, nostat pään, rintakehän ylös, työnnät takaraivoa taas yläviistoon, että niska on pitkä, kädet irtoaa lattiasta ja sitten lähdetään vuorokäden ojennukseen. Sisään hengitä, ojenna käsi, ulos hengitys, palauta. Pidät ylävartalon asentoa paikalla, ei viedä olkapäätä kohti korvaa, vaan säilytetään olkapää mahdollisimman paikalla. Jos tämä tuntuu liian kevyeltä, niin sitten molemmat kädet yhtä aikaa. Hyvä. Ja sitten stoppaat. Eli molempia harjoituksia peräkkäin. Vähintään se 10 kertaa, mutta ainakin 20, jos pystyt. Ja aikaa menee varmaan 2 minuuttia. Harjoituksia teet joka toinen päivä mahdollisimman pitkän ajan, eli vaikka 3 kuukautta, jos jaksat nähdä vaivaa, niin varmasti pääset siitä niskakyhmystä eroon. Eli vaatii treeniä, ei tule pelkällä videon katsomisella. Mä oon koonnut niska-hartiavaivat kuntoon Pilateksen avulla verkkokurssin, jossa opetan ja ohjaan lisää tähän liittyviä asioita ja on koonnut tiivistettynä niitä pilatesliikkeitä, joilla pidetään hartiat rentona, saadaan voimistettua ylävartaloa ja pidettyä
sut hyvässä kunnossa. Tämän videon lisätiedoissa on linkki, käy tsekkaamassa ja pidetään susta hyvää huolta, saat kehon hyvään kuntoon ja ilman kipulääkkeitä. Tervetuloa, voi hyvin, moikka!